Morjesta. Taas olisi uutta projektia luvassa. Elikäs meillä tässä on tämmönen sähköskootteri. Tai no, cruiseriksi tämän tyyppisiä taietaan kutsua. Ja näähän on tosi suosioissa nyt nuorison keskuudessa, koska täällä saa ajaa käytännössä kuka vaan. Elikkä kunhan tää on enintään 1000 wattinen ja kulkee maksimissaan 25 kilometriä tunnissa. Mutta meidän on tällä videosarjalla meidän on tarkoitus tosiaan tehdä siihen nyt vähän sitten muutosta, mutta katsotaan mitä kaikkea hauskaa me keksitään. Näitä cruisereita on vaikka minkä merkkisiä, mutta nämä on pääpiirteittäin aika samoja. Kontio taitaa Suomessa olla se yleisi. Elikkä tämä on nyt halvin malli, mutta tässäkin on tietenkin lisää varusteita. Mutta kumminkin, eli tästä puuttuu jousitus kokonaan. Eikä tässä ei ole ees-jousitusta, eikä takana. No, näitä saa semmosia, missä on pelkästään ees-jousitus. Sitten on semmosia, missä on ees- ja takana jousitus. Sehän olisi tietenkin se paras, missä olisi täysjousitus, mutta no, kyllähän tälläkin varmaan alkuun pääsee. Sitten tässä nyt on lisävarusteena on tuo toinen penkki tossa. Eli tää on nyt tavallaan kaksipaikkainen. Sitten täällä on tämmöisiä hienoja tuuninki Harrikaan laukkuja. Ja tässä on varashälytin ja sun muuta pientä. Eikä tää nyt ei kumminkaan ihan halvin oo kuitenkaan. Täällä on ihan hyvät nämä jarrut. Levyjarrut ees ja takana. No on tosi tehokkaat, kyllä mä yllätyin oikein. Mutta joo, ne on niinku periaatteessa samoja kaikki, että ei ole niinku väliä oikeastaan minkä ottaa. Akuissa näissä jonkun verran on eroja. Elikkä tässäkin oli akku alun perin täällä jalkatilassa. Nyt mä oon tohon laittanut patentilla tommosen kontioakun, kun en tänne löytänyt oikeita akkua mistään. Hyvin tuossa menee. Mä oon tilannut tähän kyllä muovit jo, että saa tää akunkin tähän kunnolla laitettua sitten jossain vaiheessa. Ei oo vaan tullut vielä. Mutta tosiaan näissä akuissa on aika paljon eroa. Elikkä voi olla akku täällä ja tossa. Joissakin on tossa penkin alla akkua, sun muuta voi olla. Ja näitä on tupla-akkusiakin. Että noissa akustoissa näissä on huomattaviakin eroja. Että on sitä long range mallia. Eli pääsee aika pitkälle semmosella jo. Kun tämmöisellähän pääsee jotain, mitähän tällä voisi päästä? 40 kilsaa tai jotain ajamaan tämmöisellä. Tää on niinku 20 ampperitunnin akku. Siellä lukee 20 ampperituntia, 1200 wattituntia. Eli tämmöisellä jo päästelee suhteellisen pitkälle. Eli tämä siis meillä tässä on vakio, mutta tästä on poistettu nopeusrajoitin. Eli tämä on siis 1000 wattinen. Tuolla on 1000 wattinen napamoottori. Sitten meillä on tässä 60 voltin akku. Tämä on Kontiosta. Mutta tänne on vaihdettu rajoittamaton 30 ampeerin säädin. Se on tuolla jalkatilassa piilossa. Elikkä tämä nyt kulkee sen verran, mitä tää nyt pystyy kulkemaan tuolla setillä. Ja meidän on tarkoitus parantaa tämän vehkeen suorituskykyä. Elikkä vaihdetaan tänne parempaa säädintä ja ehkä me vaihdetaan tuonne parempaa moottoria ja miksei vaikka tuplamoottorit ja katsotaan nyt mitä kaikkea hauskaa me tähän keksitään. Ja mä otan kyllä ehdotuksia vastaan, että mitä kaikkea hauskaa me tälle tehdään sitten loppujen lopuksi. Mutta tällä ekalla videolla meidän on tarkoitus testaa tämän suorituskyky
Eli kiihtyvyys ja huippunopeus ihan niin kuin tässä kunnossa. Eli tämä on vaan rajoittamaton, eikä mitään muuta ei ole tehty kuin käytännössä rajoitin poistettu. No joo, minä laitan GoProon päähän ja lähdetään tästä testiajolle. Nyt mennään suoralla. Tästä lähtee alamäki pikkuhiljaa. Niin, kyllä kulkee. Käydään kääntymässä, kokeillaan vielä toiseen suuntaan, eli ylämäkeen. Jaksaa. Kiihdyttelyä seuraavaksi. Ja tässä tuloksia. No joo, testitenkki on suoritettu ja tää kulki suoralla maksimissaan 40 mopoajoilta tutussa muna-asennossa, eli aika niinku oletettavasti näin saa kilon painoisen alla, niin ei nyt mitenkään huonosti. Ja no, noista kiihtyvyysluvuista, mitä tuossa näkyy, niin mä en saanut kertaakaan sitä kiihtyvyyttä niin kuin toistettua justiin samana. Eli se oli jännä homma, että en tiedä mikä siihen sitten vaikutti, että oliko se niin kuin akun lämpötila tai joku, tai tuo moottorin lämpötila tai joku vaikutti kumminkin siihen, että se tuntui kiihtyvän koko ajan paremmin ja paremmin vaan, mitä enemmän mä tein kiihdytyksiä. Vaikka tuon akun jännite laski. Et semmoista, että niihin nyt ei voi oikein luottaa, mutta tuohon nopeuteen kyllä voi luottaa, että se nyt pysyy koko ajan se nopeus, huippunopeus koko ajan pysyy samana, että suurin piirtein, että siinä nyt ei ollut hirveästi muutosta. No joo, ja sitten kysymys, että miten me lähdetään tätä ekana virittämään, eli tää on nyt rajoittamaton 1000-wattinen, eli mahdollisuuksia tässä nyt olisi aika paljonkin, eli tuolla on nyt 30 ampeerin säädin, eli se voisi vaihtaa 50 ampeeriseen. Et sillä me saataisiin aika paljon tehoa jo lisää pelkästään sen vaiholla. Sitten toinen vaihtoehto olisi esimerkiksi ton moottorin vaihto, mikä on tuolla takana, sen vaihto tehokkaampaa, eli siellä on nyt 1000-wattinen, eikä sinne voisi saada vaikka 2000-wattisen, että me saataisiin niinku sillä sitten lisää tehoa. Sitten jossain vaiheessa me voitaisiin kokeilla
laittaa tähän tuplamoottorit. Eli me laitetaan tuohon etuvanteen tilalle kans moottori. Eli sitten me saatais vaikka niin 3000 wattia tai 4000 wattia tai vielä tähän ikinä halukaan laittaa. Riippuu minkä hintasta ja mitä on tarjolla näihin sopivia noita moottorita, mutta kumminkin niin kyllähän tuossa vaihtoehtoja kyllä on. Ja sitten voisi vaihtaa akun tai akuston. Esimerkiksi tää voisi pistää toisen akun tuohon rinnalle, saada sillä jännittä vähän hilattua ylöspäin. Tai sitten vaihtaa suoraan korkeapienitteinen akku, eli tässä on 60 voltin akku, vaihtaa 72 voltin akku ja sille vaan sopivan säätimen sitten. Saata silläkin lisää tehoa. Eli näitä vaihtoehtoja on aika paljon, mutta mikä teitä kiinnostaisi nähdä nyt ensimmäisenä, että mistä lähdetään liikkeelle. Viritysvinkkeistä sun muusta vaan kommenttia. Mä en näistä vielä hirveästi tiedä, niin kaiken näköiset vinkit otan mieluusti vastaan. Mutta jatketaan tästä vaikka joskus kuukauden päästä tai katsotaan ne miten pian ehtii, mutta kumminkin heti kun nämä lumet tästä lähtee. Morjens!